12 vuotta, mä oon pelannut sukapalloa 6 vuotta. Mailla mulla on technical 7 driver, winningi. Ollut tosi hyvä, ehdotan teillekin ja kannattaa testata. Moi, mun nimi on Lukas, mä oon 13 vuotta. Olen pelannut sukapalloa 13 vuotta ja mun mailla on Babalatin 61. Moi, mun nimi on Aapo, mä oon 12-vuotias ja mä oon pelannut 7 vuotta sukapalloa ja mun mailla on Yonex Astrox 100 Jet ja mulla on Yonex 61. Moikka, mä oon Kolsin Katja ja mun mailana on tämmönen kumpoon maila. Mä oon noin 2 vuotta treenannut aktiivisesti ja ennen sitä vähemmän aktiivisesti, mutta tutustunut enemmän sulkapalloon. Tällä hetkellä mä käyn aikuisten kilparyhmässä treenaamassa ja lisäksi sitten tuolla aikuisten aloittelevien ryhmässä. I'm Alex, I'm from Vietnam. This year I'm 22 years old now. I've been playing badminton since I was 16. At the moment I'm using Yonex rackets. No niin. Mä oon Juha. Enää koska Juha on ollut täällä Jyssissä jonkin aikaa. Mä oon 26V itse. Ja sulkapalloa mä oon pelannut, mitä mä tuossa laskin, joskus 14 vuotta. Nykyään pelaan tämmöselle, mikä tää Yonexin Astrox 99. Ei oo mun lemppari mailla, mutta tää nyt on käessä. Ja tykkään koirista. En tiedä mikä mun lempiruoka on, mutta kiitos tästä. Hei, olen Esa Koski, Jyssin varapelaaja, 49-vuotias, pelannut monta vuotta, sanotaan nyt vaikka 6 vuotta suunnilleen. Olen tuolla sulkapalloa ja Jyssin treenissä on mukava olla. Kiitos. Moi, nimi on Joonas Suovila. Ikää 34 vuotta, pelannut sulkapalloa apauttiarallaa 15 vuotta, josta 10 ohjatusti aikuisten kilparyhmässä ja seuravuorolla. Maileilla tällä hetkellä pelaa Victory PS12, niin vaihtelee välillä Yonexin mailojen kanssa, että haetaan vielä tuntumaan, että mikä on hyvä. Joo, mun nimi on Veli-Pekka, Velluksi kutsutaan. Käytän mailaa erinäisiä. Tällä hetkellä on tämmönen Yonexin Nanoblade, mitä käytän 2 peliä ja sitten Apaxin mailoja 4 peliä. Olen pelannut noin 30 vuotta ja ikä on vajaa 50. Kohta pääsee 50 senioreihin. Ja mitäs tässä muuta? Hauska peli, tykkään pelata. Eli oli vähän taukoa, mutta nyt taas peleissä mukana.